sitten mä olin, ne näki mun sieltä hytissä, että mä tulen tonne kyytiin etelään, terve. Terve. Ja tota, ne sitten lento, en mä joudu sanomaan, että jos mä tulin sinne ohjaamo, kone on päässyt ilmaan, siellä on kapteella perävielä asiaa, ja ne rupes puhumaan, että voitaisiin sitä neuvotella tuosta, että pääsit tämä heidän työsopimuksen pääsi eteenpäin menemään, että uusi heti, silloin heillä on lakko menossa. Mä nyt sanoin, että ei, siitä kannata mitään neuvotella, että nyt tämä kauppa tekee tästä Finnairista kokonaan, että keksin aivan päästä yhtään. Että nyt on vaan, että kumman värit, mä otan punaiset vai vihreät vai mitä mä sanon, punainen vai toinen. Ai se on Austria Neuland, mä otan, ei mä voi sieltä paljastamaan, mutta ei se kaukana siitä ole. No se on kuullut huuja kanssa, että Austria Neuland se olisi kiinnostunut, mutta en minä sano mitään, mutta ei meidän kannata neuvotella näitä ehdoista, näette, ehkä olette uusi omistaja, mitä lystää. No, koistaisi tulla kuitenkin neuvottelemaan. Mä otan, kyllä, totta kai voi olla neuvottelemaan tästä asiasta, ja ne tuli sitten tiistaina, seuraava tiistaina, eduskunta, siellä oli joku pääluottamus, että ketä niitä oli sitten siellä isoja herroja. Voitako tehdä semmoinen sopimus, että kauppaneuvottelu keskeytetään, jos se purkaa lakkuuhka, mutta no olkoon sitten, myötään kättä päälle, mutta pidetään puheen ja niin se loppuu. Eikä mitään ole keskustelua. Se oli hyvä. Kerro mulle nyt vielä se vöyri juttu. Ai vöyrin. Niin, se oli semmoinen, kun Japanissa oltiin rahaa lainaamassa, niin se oli semmoinen saksalaisen naisen kanssa oli naimisuus pankkiin, joka oli lainannut Suomen aikanaan rahaa ja oli jäänyt sitten yksin. Ja halusi sitten kumminkin tulla minulle tarjoamaan päivälliset esikuntien, kun oli Suomen valtiovarainministeri kerran vieraana. Ja illan mittaan sitten sieltä kuopasta nousi tämä pääjohtaja ja nousi sinne reunalle seisomaan. Sanoi, että hän laulaa laulun. Se laulu Lili Marleenin, saksalaisen marssilaulun. Mä ajattelin, kyllä munkin täytyy tässä pistää paremmaksi. Nousin, pyysin kansi, että mä olisin laulaa ja laulun totta kai. Ja lauloi Böyrin marssi, joka käännettiin hänelle sitten japaniksi. Ja minun tuli sillä niin hyvät ystävät sen jälkeen. Paljonko sillä marssilla saatiin rahaa? Usein miljardia. Eikö sä voit ruveta esiintymään kokeillaan julkisesti ja ottaa noita valtion kassaa? Se on kyllä kysymys. Se on kyllä ihme, että se ei tullut julkisuuteen aikaisemmin siitä. Ei se ole varmaa, että tällä tulee kerrottua sen, että minusta kertoo, jota ei silloin ollut tarvitse.